Mitäs tänne laitetaan? Joo, löytyisikö teille semmoista café latteeta? Latte. Joo, kyllä löytyy. Joo, mä otan maidolla. Joo, mä oon kuullut kanssa, että café latte on tosi hyvä. Mä otan kanssa sen maidolla. Okei, mitäs tänne? Mä voisin ottaa sen mustana, kiitos. Aha. Ja mitäs laitaanko teille samanlainen? Mä ottaisin tavallista pannukahvia ja kermaa. Hondan miehelle pannukahvia, eli muutkin varmaan. Voisiko? Joo. Pannukahvia. Pannaanko kermat? Kermalla. Ehdottomasti. Hyvä. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. Ja mitähän juotavaa saisi olla ruoan kanssa? Joo, onks teillä sitä Vin de Rouge punaviiniä? No onhan meillä punaviiniä. Joo, mä otan sitä. Joo, hei, mä oon kanssa kuullut, että tää Vin de Rouge on tosi hyvä. Mä otan kanssa sitä. Joo, Jep, ja mulle sama kuin näille viinin tuntijoille, kiitos. just. Entäpä teille? Mä luulen, että tämän herneketun kanssa passaisi piimä parhaiten. Piimää Hondan miehelle, eli muutkin ottaa varmaan piimää. Joo. Viime. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. Niin, tällainen biisi. Ja sanoit 10. Joo, upea kompositio. Harvoin yhdistyy backbeatti nouseva riffi tommosella raivolla. Se on alkukantasta, mutta se on upeaa. Hyvä. Ja sullakin 10. Joo, tästä ei täydellisempää esimerkkiä risti-instrumentaalisesta tribaalisoitosta löydä. Katos, täällä on vieläkin 10. Joo, mä oon ihan samaa mieltä kyllä edellisten kanssa, että... Mut sitten mitäs sanot 2? Joo, ei tää oikein puhutellut. Että piste videolle ja toinen tolle tytölle. Honda mies antoi 2, eli muutkin varmaan... Joo, mä vaihdan kakkonen kaikille. Videolle ja tytölle. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. No mitä, onks lomasuunnitelmat jo selvät? No joo, vuokrattiin heinäkuussa viikoksi talo Toskanasta. Oho, katos. Mitä, onks teille kanssa? No, itse asiassa ihan sama homma, että ollaan puhuttu, että just nimenomaan viikko Joo. Toskanasta. Että... Joo, onks teillä kanssa? Joo, heinäkuussa niin talo viikoksi Toskanasta. Oho, joo. Te lähdette varmaan kanssa sitten Toskanaan. Ei, kun me ollaan vuokrattu mökki viikoksi Puruvedeltä. Honda mies menee Puruvedelle. Se on hyvä. Menettekö te muut sitten? Kyllä, Joo, eikö mennä? Puruvesi. Joo, lähdetään sitten. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. Noniin, tässä on hyvä paikka, joku syöttiä veteen. Mitäs te laitatte siiman päähän? Mä ajattelin laittaa tämmösen ambulanssipunaisen vaapun. Hyvä. Joo, tää iski enkakala viimeksi, vaikka oli karmea sade. Joo, mitä sulla on siellä? No sama ambulanssiväriä mäkin ajattelin. Tulee kuule äkkilähtö Affenelle. Hyvä, mitä sulla on? No mulla on nyt testissä näitä ambulanssivaappuja tämmönen 3 nippu. Hyvä. Onko sullakin niitä? No, eiköhän nyt näin kirkkaalla ilmalla olisi joku hillityn värinen. Mä laitan siniharmaan lusikan. Aha, Honda mies laittoi siniharmaan. Sitä paitsi ei täällä tarvi kuiskata, että ei se vaikuta siihen kalansaantiin mitenkään. Täällä voi puhua ihan kalan mitään kohaääntä pelkää. Täällä voi vaikka laulaa. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. Jaha, mitäs hyvää herroille laitetaan? Mä voisin ottaa tonnikalaa. Joo. Semmonen 2 kilon pala. 2 kilon pala. Ja kun touhuut siinä, niin laitatko samalla mullekin 2 kiloa, kun mä teen tänään tonnikala katspatsoa, niin... Selvä. Ja mulle muutama kauhallinen kanssa, että mä teen kanssa katspatsoa. Just sitä. Just. Laittaako sulle sitten samanlainen satsi? Mä ottaisin 2 kiloa muikkuja. Ajattelin savusta. Honda mies savustaa muikkuja. Mites tonnikalaryhmä, olisiko? Joo. Muikkuja. Oikein hyvin. Ehdottomasti Savustusta. Joo, kyllä. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. Aika tuhdisti suolaa ripottelet siihen metsästäjän leikkielle. Kuitenkin tupla ranskalaiset kermakastikin, eikä vihanneksi. No joo. No mut uudesta vuodesta kaikki muuttuu. Rasva pois, rautaa ruvetaan pumppaamaan. Tässä on lupaus, joka pitää. Oho. No onks muilla yhtä kovat lupaukset? No joo, mä lupaan käydä joka muimassa ennen töihin menoa. Jaa. Joo, mä vedän 2 kilsaa meressä. Aina paranee. No mites sä? No mä rupeen vetään rullaluistimilla sellaisia 100 kilometrin lenkkejä soratiellä. No toi on jo tosi kova. No, mitäs sä? Mä en lupaa mitään. Eihän niitä lupauksia kukaan pidä kuitenkaan. Aha. Honda mies ei lupaa mitään. Mites teräsmiehet? Ei kun mäkään lupaan. En mä kyllä lupaa mitään. Se on harva pitää niitä. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. Jaha,
No, onko pojilla hiihtolomareissut jo varattuna? No juu, me lennetään vaimon kanssa viikoksi San Morrikseen. Oho! Katon saletissa jakutsit ja muut jetsetiherkut. Wow, upeeta. No mitäs te? Sään morrikseen, mihin sitä nyt muuallekaan. Asema vaatii, kato. Niin. No tekin varmaan menette sitten sinne. Asbolut ja Concordeen mahtuu koko suku. No mitäs, säkin varmaan sitten menet sinne St. Moritsiin. No ei. Mä pakkaan perheen autoa ja ajan pohjoisen kämpäleen omaan rauhaan. En mä jaksa katella mitään eilispäivä filmitähtien elähtänyttä ilonpitoa. Aha, Honda-mies ajaa pohjoiseen. No, mites Jetset-ryhmä? Joo, pohjoisen kämpille. Pohjoiseen mennään mekin. Autiotuvolla asutaan ilman mitään. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda. No niin, kohta taas grillataan. Milläs vehkeellä teillä? No meikäläinen potkas pallogrillin mäkeä, hankki kaasupeli. Hyvä. Mitäs sä? No ihan sama homma. On kato induktiosivukeittolevyt ja JNE. Just näin on. Meikäläinen hoiti siihen vielä komposiittikaasut. Oho. Kato, luonnonmukaisesti. Hyvä. Mites sä grillaat? Mä muurasin itse grillin. Siinä polttelen koivuhaloista hiiloksen, että silleenhän saa parasta. Aha, Honda-mies muurasi itse grilli. Ootteko te sitten vielä kaasumiehiä? No siis kyllä se itse. Se on aika vaarallista. Kyllä se mies itse muuraa grillin. Silleen saa parasta. Ole rohkeasti oma itsesi. Honda.